Johansson. Yes, kiitos. Tässä on päädytty oikeastaan sillä tavalla, mä halusin aloittaa tämän puheenvuoron, että koska tällä näyttelyllä, siis me olemme halunneet kiinnittää huomiota muun muassa taiteen keinoihin synnyttää ja tuottaa teknologiaa, jonka tarkoitus ja päämäärä eroaa teknologian yleisestä ja valtavirtaisesta tarkoitteesta, muun muassa sotateknologiasta tai innovaatioteknologiasta tai ylipäänsä kaikesta sellaisesta ikään kuin hyödylliseksi koetusta tai mielletystä päämäärästä. Ja toisaalta tavallaan me olemme halunneet näyttää, kuinka taide puhuttelee ja tekee politiikkaa ilman, että se olisi eksplisiittisesti poliittista. Ja tällä hetkellä ja tulevaisuudessa energia kuuluu politiikan alaan. Ja tällä näyttelyllä olemme halunneet nostaa esiin uusiutuvan energian mahdollisuuksia silloin, kun teknologiaa ja ajattelua käytetään luovasti. Emme siis kuvittele muuttavamme mitään, mutta kuljettavamme nyt sitten auringon ja uusiutuvan energian moderniteetin läpi, ei vähempää. Näin olemme oppineet. Ja sitten jotenkin näiden lisäksi, oliko tässä joku, eli tällä näyttelyllä tässä mielessä, niin kuin tässä poliittisessa mielessä tavallaan olemme halunneet näyttää, että jokainen teos tai jokainen näyttely muuttaa kuitenkin maailmaa sillä hetkellä, kun se teos tai näyttely koetaan. Ja se tuottaa maailmaan asioita koettavaksi, joita ei ennen ollut, ja synnyttää tällä tavalla ympärillään kokemuksellisen yhteisön. Siis niiden ihmisten keskuuteen, jotka tavalla tai toisella kokevat näyttelyn tai teoksen ja niin edelleen. Kolmas asia, jota tämä näyttely käsittelee ehkä vähän vahingossa, sikäli, että se ei ollut ikään kuin meidän alkuperäinen idea tai alkuperäisessä ikään kuin lähtöajattelussa. Ja se tuli vähän tavallaan kuitenkin keskeiseksi osaksi tätä näyttelyä vähän kuin varkain. Ja ainakin mä itse ajattelen näin. Ja se on aurinko. Aurinko on toki siis, kuten myös olemme oppineet ja tietäneet ehkä jo tätä päivää ennen energialähteistämme, aivan ylivertainen ja tuhlaileva. Ja se antaa itsensä meidän käyttöön sellaisella runsaudella ja sellaisella pyyteettömyydellä, että on vaikea osoittaa jotakin toista asiaa tai elementtiä, joka olisi niin antelias. Eli sikäli ei ole niin kuin ihme, että se tässä on noussut niin keskeiseksi asiaksi. Ja tästä näkökulmasta tuli jotenkin mieleen, että ehkä olisi syytä tässä yhteydessä käsitellä ei vain niin kuin aurinkoa ehkä tämmöisenä energiana, vaan aurinkoa myös sen suhdetta taiteeseen ja katseeseen ja näkemiseen, jolla on tietenkin tosi pitkä historia. Ja mä en aio käydä läpi tätä koko historiaa ja niitä erilaisia myyttisiä aineksia, mitä siihen liittyy, joita osittain muun muassa Lauri Anttila käsittelee joissain niin kuin sivua ainakin tuossa kokonaisuudessaan. Toisaalta mä en halua myöskään puhua tämän näyttelyn teoksista, vaan itse asiassa tällaisesta taiteesta, tai taiteen ja auringon välisestä suhteesta. Ja sä itse asiassa voisit, ja nimenomaan tänä ikään kuin moderniteetin aikana, joskin mä aloitan kyllä aikaisemmin, kun se Pennsylvanian se ensimmäinen torni rakennettiin, mutta kuitenkin niin kuin ajasta, jota usein ainakin noin jossain yleisessä mielessä ajatellaan jo moderniteetin sisälle liittyneeksi. Eli ensimmäinen kuva, varmasti monille tuttu William Turnerin Regulus-maalaus vuodelta 1928. Ja tämä Regulus-nimi, ehkä moni tietää, mutta viittaa roomalaiseen sotapäällikköön ja lähettilääseen Kartagossa, jolta puhkaistiin silmäluomet ja joka pakotettiin katsomaan suoraan aurinkoon niin, että hän sokeutui. Regulus oli hyvin oikeustajuinen sotapäällikkö ja lähettiläs, jonka tarina usein just kulminoituu siihen, että häneltä puhkaistiin silmäluomet. Ja auringolla on ollut keskeinen asema taiteessa ja kulttuurissa osaltaan sen energian tuotantoon liittyvän luonteen vuoksi hyvin varhaisista ajoista lähtien, ja myös auringon ja silmän välinen analogia on sillä on varsin pitkä historia, niin kuin on myös auringolla ja ideaalitiedolla, johonka mä en juuri tänään mene. Eli aurinko on valoa ja valo mahdollistaa näkemisen. Täten auringolla on suora yhteys katseeseen, näkemiseen ja visuaalisuuteen,
tai visuaalisuuden mahdollisuuksiin ja rajoihin. Tässä mielessä siis kuvataide ja aurinko ovat varsin kiinteässä suhteessa. Yksi sellainen keskeinen taiteilija, joka nimenomaan muutti montaa asiaa ikään kuin taiteen historiassa nimenomaan hänen aurinkohulluutensa takia, oli englantilainen William Turner. Ja nimenomaan hänen uransa viimeisissä viimeinen 20-30 vuotta hän oikeastaan maalasi vain aurinkoa. Tai auringolla oli keskeinen ja erityinen asema hänen taiteessaan. Siitä tuli paikka, jossa symboliset ja kuvalliset elementit leikkasivat toisiaan niin, että kriitikot ovat nähneet nämä teokset tämmöisinä omakuvina. Ja Turner on ensimmäinen moderni maalari, joka kuvasi maalauksissaan ennen näkemättömällä välittömyydellä ja suoruudella solaarista valoa, mutta kohtorsi itse asiassa osittain Reguluksen tavoin tämän raan hehkun vaikutukset. Eli mitä merkitsee, kun sitoumuksemme aurinkoon viedään ehdottomalle rajalle. Tällä rajalla optinen havainto tuhoutuu. Tämä hetki on tavallaan sekä raivostuttava että hallusinoiva. Kun aurinko kirjautuu fyysisesti ruumiiseen, kaikki etäisyydet subjektin ja objektin, katsojan ja maailman väliltä kumoutuvat. Ja Reguluksen kohtalo, vaikka johdettukin antiikista, teki suuren vaikutuksen 1800-luvun alun katsetta tutkiviin tieteilijöihin ja romanttisiin taiteilijoihin. Ja usein he olivat keskenään tuttuja ja työskentelivätkin yhdessä, eli tieteilijät ja taiteilijat. Ja muun muassa 3 huomattavaa visuaalisen ilmiöiden tutkijaa vahingoittavat näkönsä vakavasti, ja yksi sokeutui katsoessaan aurinkoa suoraan. Eli ne oli Turnerin ystäviä, monet näistä, Sir David Brewster, joka oli stereoskoopin keksijä, ja belgialainen Joseph Plateau, joka oli fenakistoskoopin keksijä, ja saksalainen filosofiatieteilijä Gustav Fechner. Plateau meni kokonaan sokeaksi, ja kaikki muutkin tuhosivat näkönsä tutkiessaan ennen kaikkea siis retinaalista jälkikuvaa. Samoin Turner tiesi tai tunsi ja teki näitä kokeita, joskaan Turner ei koskaan sokeutunut. Kokemukset siis tästä tunsi nämä auringon jälkikuva-ilmiöt, ja se on tietenkin tunnettu paljon näitä 1800-luvun alun tieteilijöitä aiemmin ja huomioitu antiikista alkaen itse asiassa. Eli tämä jäännös kromaattisesta ja valoisesta vaikutelmasta, joka seuraa optista kontaktia kirkkaan valon lähteen kanssa. Vasta kuitenkin 1800-luvun alussa jälkikuvat saivat keskeisen merkityksen ihmisen näön ymmärtämisessä. Ne korostivat näkemisen subjektiivisuutta ja fysiologista perustaa. Ja Goethen Theory of Colors vuodelta 1810, tai siis englanniksi väriteoria lähinnä suomeksi, antoi jälkikuvalle optisen totuuden aseman, josta sitten on toki kyllä kiistelty. Mutta se, mitä Turner teki, oli kuitenkin kiinnostavaa. Eli kun aistimellinen havaitseminen irrotetaan ulkoisesta viittauksesta näissä jälkikuvissa, eli valo ilmaantuu valon poissaolosta, eli tämmöinen puhdas optinen kokemus, mikä jälkikuva nimenomaan on, oli yksi syy tai silta siihen, mitä Turner siis sitten viime vuosinaan maalasi ja mihin hänen maalaustaiteensa kehittyi. Eli luonnollisen maailman herkeämätön katselu, eli auringon katselu, johti Turnerin merkittäviin oivalluksiin silmän rajoista ja mahdollisuuksista. Hänen keksintöjensä vuoksi on vaikea kuvitella sopimattomampaa institutionaalista asemaa kuin mitä Turnerille näiden keksintöjen vuoksi annettiin, tai hänet nimitettiin siis Royal Academyn perspektiivin professoriksi. Auringon katselun ansiosta Turner irrottautui nimittäin kokonaan klassisesta perspektiiviopista, ja klassinen perspektiivi, joka oli perustunut siis geometriselle optiikalle, joka mukaan valonsäteet kulkivat suorina viivoina. Ja nyt Turner aurinkoon tuijoteltua niin tajusi, että perspektiivi ei kulje, valonsäteet eivät kulje suorina viivoina. Laittaa seuraavan kuvan vaikka. Turner itse näki, että valo kulkee poikittaisissa aalloissa pikemminkin kuin pituusasteisissa säteissä. Ja nimenomaan nämä Turnerin viimeiset maalaukset, niissä tulee esiin tämmöinen uudenlainen keino nimenomaan kuvata valoa, tai siis niissä kuvataan ikään kuin valoa, aktiivisuutta
tai valon aktiivisuutta tai pyritään nimenomaan kiinnittämään huomio siihen valon aktiivisuuteen. Kuten tässä Maria della Saluten Venetsian kuvassa 1844. Ja siis tämä on sitaatti Jonathan Crarilta, joka kirjoittaa, että Turner esittää meille sitaatti rajattoman määrän vallan hajaantumista äärettömiin sarjoihin heijastuksia, jotka tulevat loputtomista pintojen ja materiaalien variaatioista, joista jokainen ottaa osaa omalla kaikkien toisten kanssa sekoittuvalla värillään, siis omalla, joka kuitenkin sekoittuu toisten kaikkien värien kanssa, jotka tunkeutuvat jokaiseen sopukkaan, jotka heijastuvat kaikkialla. Eli tämmöinen, niin kuin, mitä näissä Turnerin maalauksissa näemme, on tämmöinen ikään kuin perspektiivi, joka on pyöreä, maailma, joka on pyöreä ja joka ikään kuin hajoaa joka suuntaan. Ja osittain tämä Turnerin kiinnostus näkemisen fysiologiaa kohtaan johtui siitä, että hän inhosi akateemista perspektiiviä. Hänen mukaansa meidän näkömme on sfäärinen, pyöreä, pallomainen, kupumainen. Ja Turnerin mukaan klassinen perspektiivi alisti ja rationalisoi subjektin fyysiset näkemisen ehdot, eliminoimalla aktuaalisen tilan kaarevan kokemuksemme ja muuttamalla sen matemaattisesti yhtenäiseksi ja homogeeniseksi kentäksi. Sä voit laittaa seuraava kuva. Turner huomasi, että vain pieni osa ihmisen visuaalista kenttää näkee kuvan tarkasti fokuksessa ja että tämä optimaalinen resoluution alue oli pinnaltaan kaareva. Itse asiassa englantilainen aikalainen, joka sitten Turnerista on tehnyt tämmöisen maailman tähden, eli John Ruskin, huomasi, että Turnerin yksi merkittävin oivallus oli, että visuaalinen selkeys ei ole koskaan mahdollista. Eli että epätarkkuus ja määrittelemättömyys ovat välttämättömiä ihmisen havainnon ehtoja. Näin voidaan ajatella, että Regulus työntää maailman takaisin alkuperäiseen näkymättömyyteen, epäselvyyteen ja epätarkkuuteen. Turnerin kautta hahmottui myös se, että suora auringon katsominen ei ollut vahingollista ainoastaan silmälle, vaan myös mielen rationaaliselle toiminnalle. Eli päästään ehkä, no joo, ei nyt vielä ihan tiedostamattomaan välttämättä. Ja myös Descartes oli väittänyt, että jos aurinkoa havaitaan ilman välitystä, eli katsotaan suoraan, se aiheuttaa häikäistyksen, joka on sukua hulluudelle. Ja perspektiivi älyllisenä järjestelmänä on riippuvainen tämän huimauksen estämisestä nimenomaan. Ja kun tämä järjestys luhistuu peruuttamattomasti silloin, kun auringon säteily hajottaa objektiivisen suhteen, kuten Turnerin Regulus satama-aiheessa ja näissä muissa hänen lopun ajan teoksissaan niin sanotusti. Ja tämä tavallaan tämmöinen hajoaminen ja disintegraatio on oikeastaan keskeistä näissä Turnerin tunnetuimmissa ehkä teoksissa, muun muassa tämä The Angel Standing in the Sun vuodelta 1946, joka on ihan viimeisiä Turnerin maalauksia. Ja tämä tavallaan figuuri tässä, joka ei viittaa empiirisen maailmaan, on hallusinaarisen abstraktion merkki, eli tämmöisen intensiivisen optisen kokemuksen merkki. Ja tässä näissä teoksissa Turnerin mielikin oli ailahtelevainen tässä vaiheessa, mutta on sitten nähty tällaisia, tai niitä tulkitaan usein tämmöisenä apokalyptisenä näitä teoksia. Ja tavallaan nimenomaan tämmöisten apokalyptisten teemojen kautta Turner löysi sopivan kertomuksen välineen hänen omille havaitsemisen löydöille ja innovaatioille. Eli tietylle tämmöiselle ehkä jopa sosiaaliselle, poliittiselle ja teknologiselle muutokselle. Eli yksi tämän apokalyptisen tradition uluttavuus oli tämmöisessä tavallaan syklisessä liikkeessä, missä pyritään palaamaan maailmaan ennen erotteluja, eli tietynlaiseen tällaiseen niin jopa edeniseen tilaan ennen hyvän ja pahan tunnistamista ja irrottautumista toisistaan. Ja näin tämän valon ja pimeyden polariteetin tuolla puolen on havainnon, libinaalisuuden, intersubjektiivisten mahdollisuuksien näkömätön, ennakoimaton maailma, jota kohti Turnerin viimeiset teokset mahdollisesti osoittavat.
No Turnerin maalauksissa on ehkä sitten, vaikka ne on poikkeuksellisia siinä, miten ne muuttaa tämmöistä opittua perspektiiviä ja miten voimakkaasti nimenomaan aurinko ja suoraan auringon katsominen on niissä pyritty representoimaan tai esittämään jollain tavalla. Mutta tietyt samat piirteet on kuitenkin nähtävissä myös 1800-luvun lopun ranskalaisten taiteilijoiden ja monien, no ainakin niiden ulkoilmamaalareiden ja impressionistien, miksei myös ekspressionististen taiteilijoiden teoksissa. Ja muun muassa siis Paul Gauguin, Vincent van Gogh ja Auguste Renoir niin tiedetään käyttäneen siis mustaa peiliä virkistääkseen silmiään auringon tuijottelun jälkeen. Sitä en tiedä, käyttikö Turner mustaan peiliä vai mitä hän teki sen aurinkoon tuijottelun jälkeen. Eli tässä itse asiassa mä en aio mennä tänne mustaan peiliin, joka on eräänlainen auringon vastakohta myös visuaalisessa taiteessa. Saanko kysyä? Joo. Mikä se oli se musta peili? Niin, no siis... onko joo, on. Joo, se olisi musta peili, joka, no siis siitä on vähän eri variaatioita, mutta sitä käytettiin siis tämmöistä Claude-lasia, joka oli siis tämmöinen kuperapeili, jolla liikuttiin maisemassa ja katsottiin ikään kuin suoran maiseman sijaan, katsottiin sen peilin kautta maisemaa, mutta niitä mustaa peiliä on käytetty siis aivan ihan hirveän monella tavalla taiteen historiassa, eli että se ei ole vaan semmoinen Claude-lasi, jolla käännytään katsomaan ihanteellista maisemaa sen lasin kautta, jolloin tulee tämmöinen himmeä, vähän niin kuin väritön näkymä, joka oli jollain tavalla pittoreskimpiä silloin aikoinaan maisemamaalaruksen niin, tai kuvallisempi. Mutta sitä on käytetty tosi paljon erilaisena apuvälineenä sitten myöhemminkin. Ja tässä tietenkin se niin kuin avaa sen mahdollisuuden nimenomaan tähän ikään kuin mustaan aurinkoon ja ikään kuin tällaisena niin kuin auringon toisena puolena. Eli musta peili oli suosittu esine taiteilijoiden keskuudessa ja se toimi eräänlaisena näön hengityksenä, kuten myöhemmin muun muassa Jacques Derrida on kirjoittanut. Ja hän on kirjoittanut nimenomaan silmien räpsähdyksestä, se ei ole mitään muuta kuin näön hengenvetoja. Itse asiassa tämä silmien henkäisyn hetki on kriittinen sikäli, että silmät eivät tuolloin näe, vaan ovat sokeita sen räpsyttämisen hetkellä. Havainnon päättymisen hetki merkitsee kuitenkin samalla näkemisen todellistumista ja konstituoitumista. Silmien räpyttely ja mustaan peiliin katsominen syöksevät silmän elimen sokeuteen. Yhtä lailla kuin aurinkoon katsominen tuhoaa sen silmäelimen. Mutta musta peili myös tasoittaa näön ja silmän räpsähdys, joka estää auringon valon pääsyn silmään. Eli samalla kun se sokeuttaa ja paljastaa näkymättömän, se myös tekee kuitenkin, siis se ei ole kuitenkaan vastakohta näkyvälle, vaan päinvastoin se nimenomaan näyttää, kuinka näkymätön synnyttää näkyvän. Ja siinä mielessä tämä ikään kuin mustan ja valon, pimeyden ja valon välinen suhde on edellytys ylipäänsä sille, että jotain nähdään. No tämä ikään kuin tämmöinen usein on ajateltu sillä tavalla, että tämä silmään, en tiedä Turnerin kohdalla, mutta tämmöinen niin kuin valon ja kirkkauden ja näkemisen välinen suhde on usein ajateltu nimenomaan niin kuin sukupuolisesti jaoteltu. Ja yksi semmoinen teema, mitä mä itse olen käsitellyt, jota mä en tässä nyt sen enempää ota esille, muuta kuin että ikään kuin taiteen tutkijoita on, jotka on yrittänyt ajatella sitä, että miten ikään kuin nainen tai feministinen taide suhteessa tällaiseen maskuliinisen taiteen pitkään historiaan, joka korostaa tätä auringon valon läpitunkevuutta ja niin kuin sen kaikki näkevän silmän välistä suhdetta. Ja yksi, niin miten ikään kuin feministisessä taiteessa tai naistaiteilijoiden kohdalla ja siinä historiassa tämä sama valon ja auringon valon ikään kuin asema on konstituoitu. Ja muun muassa tämmöinen englantilainen taidehistorioitsija kuin Briony Ferr on mun mielestä esittänyt hirveän hienon, kiinnostavan tulkinnan siitä, että siinä kun että ikään kuin naistaiteilijoilla on mahdollista käsitellä sokeuden ja näkemisen ja sisä- ja ulkopuolen välisiä suhteita paremmin kuin miesten, sillä näön armoitettu asema on nähty juuri miehisen kulttuurin piirteinä. Ja se liitetään nimenomaan usein tämmöinen niin kuin auringon tuottama sokeus ja tämä sekä kirkkaus että se vastakohta sokeus liitetään nimenomaan usein juuri tämmöisen falliseen rekisteriin. Ja muun muassa George Bataille
on kirjoituksessaan korostanut tätä metaforista sokeutta nimenomaan miehisen halun ominaisuutena, joka on seurausta näön nimenomaan auringon kirkkaan, mutta sokeuttavan valon korostuneesta asemasta ideaalitiedon vertauskuvana. Ja mulla ei siis ole kuvaa, koska mä en ole tai on siis, mä oikeastaan ajattelen, että tässä näyttelyssä on muutamia jossa on ikään kuin tämä auringon polte tai tämä tämmöinen niin sokaiseva polte viety tai tehty näkyväksi. Eli tässä on toi Tuula, mä otan nämä esille, koska nämä nyt liittyy tähän aiheeseen, Tuula Närhisen noi auringon polttamat jäljet ja sitten itse asiassa Lauri Anttilalla on muutamia tämmöisiä auringon polttamia pisteitä tuolla ylhäällä, jossa todella se auringon valo ikään kuin, niin kuin polttaa läpi. ja niin kuin sokaisee sillä tavalla, että tekee niin kuin, ei miksikään tai tyhjentää tai niin kuin tuhoaa ja tunkee läpi ja sokeuttaa. Ja tällainen ikään kuin tämän tyyppinen aurinkoon liittyvä, joka sitten on liitetty nimenomaan maskuliinisuuteen, niin mä haluaisin tuolta yhden teoksen, joka on aika kuuluisa, jossa tämä tämmöinen heliofilinen, siitä se toi tuolta niin, mä sanoin sulle, että mulla on tämmöinen mutta mä voin puhua siitä sitä ennen kuin se tässä. Miten mä en pysty kopioimaan tätä tästä? Mitä menee johonkin siis katos nyt. Eikö se ole kopioi mukaan sitä? Sä oot tehnyt sitä linkiksi, niin se ei... Just joo. Kato, kun mä tein niin nopeasti, mun täytyy tehdä se uudestaan koko homma tässä. Eli nyt pitäisi avata sellainen ohjelma ja sitten copy-pastata tuo. No katsotaan. Joo, mä siis Robert Smithsonin Spiral Jetty. Joo, siitä se löytyy semmoinen 4,5 on ensimmäinen YouTubessa siitä oleva tommonen. Se näkyy nimittäin tosi hyvin tässä. Joo, eli nämä teokset rinnastuu Robert Smithson, Spiral Jetty. Ja sitten YouTube, laita sinne, niin se muuten sitä joo. Yes, joo. Ja se on toi YouTube. Eikö se on YouTube? Sun pitää laittaa se YouTube, niin silloin se tulee sinne suoraan. Eli Robert Smithsonin tämän elokuvan The Spiral Jetin toiseksi viimeisessä otos käsittelee auringon pistosta ja tätä samaa auringon polttavuutta ja läpitunkevuutta. Ja se on aika kuuluisa kohtaus. Sä voit siirtää se johonkin tuonne puoliväliin. Sä voit siirtää sitä vähän eteenpäin, jos se ihan siihen vaikka. Ei tätä. Kyllä laitas johonkin siihen vaikka. Siihen. Laitako antaa? Eli tämä on helikopterista kuvattu kohtaus, jossa pyörivä kamera liikkuu spiraalisesti kohti tätä spiraalin katoamispistettä samalla kun voimakas auringon heijastus sokaisee tämän näkymän, joka on se keskipiste ja tavallaan polttaa sen rikki. Ja tavallaan tämä teos päätyy tähän keskipakoisuuteen ja valon niin kuin huimaavuuteen ja lopulta sitten niin kuin ikään kuin näkemisen sokeutumiseen.
sä voit laittaa sen pois. Tää on joo. Eli jos tämä on tällainen ikään kuin maskuliinisen auringon kirkkauden, keskipakoisuuden ja tällaisen eräs tällainen niin kuin huimapäinen esitys, niin nyt kun mä nostin tämän sukupuolen esille, niin sitten mä olen nimenomaan itse tullut siihen tulokseen, ja oikeastaan 1960-luvun taiteesta alkaen voidaan löytää tällainen niin kuin nimenomaan toisenlainen tapa käsitellä valoa, jonka esimerkiksi tämä Marja Kanervo yhdessä teoksessaan Ouluun on toteuttanut hirveän hienosti. Eli valo ei sijoitu. Hän on tehnyt, siis Marja Kanervo on tämän kyseisen teoksen tehnyt Oulun taidemuseon 2004. Ja se koostuu tällaista erilämpöistä kirkasvalolampuista ja ohuesta purjekankaasta, eli vastakkaista seinistä, ja näin, jotka muodostaa välilleen tämmöisen valoseinän, jotka korostavat tämän valon fyysisyyttä ja viettelevyyttä. Ja nämä seinät ikään kuin samalla lailla kuin Eva Hessen jossain 60-luvun teoksissa pienemmässä koossa loivat väliinsä puhdasta valoa sisältävän lämpöisen tilan, jossa katsojista tuli teoksen subjekteja. Tavallaan seinistä huokova valo ei sokaissut, vaikka olikin tietyllä tavalla ylenpalttinen ja kaikkialle menevä, vaan salli katseen viipyä siinä valossa ja seinillä. Ja sillä tavalla se ei niin kuin pyrkinyt olemaan tämä valo, vaan se ikään kuin ei pyrkinyt olemaan ideaali tai täydellinen tai läpitunkeva tai sokeuttava, vaan ikään kuin jotain siitä välistä, jotain tilallista, jota voi katsoa ja joka tämä valon läpikultavuus tuotti näkyvän ja näkymättömän välimuodon, joka myös oli lähes hallusinoiva. Eli se valoseinä tämmöisessä toisenlaisessa vaihtoehdossa työstää suuressa määrin näkyvyyttä, jossa valo on sekä seinän sisällä, josta se vuotaa, säteilee ja huokuu, että kahden seinäpinnan välissä. Ja näin tavallaan kirkas valo on käännetty nurinpäin. Se on vangittu sisätilaan sen sijaan, että se tulisi ulkoapäin. No, auringon valo kuitenkin sokeuttaa, mutta se on myös epäluotettavuuden, abstraktion ja illuusion alku, koska se on saavuttamaton ääriolenta, joka sekä todellistuu meille valossa, että jää aina liian etäälle olekseen mitään todellista. Ja näin itse asiassa se on kiinnostavalla tavalla, paitsi että se on Derrida, joka kirjoittaa tässä siinä White Mythology-tekstissään tästä auringon niin kuin kahtalaisuudesta, se on sekä artefaktuaalinen että luonnollinen, niin se on myös esimerkiksi Merleau-Pontin ajattelusta voi löytyä tämä sama ääriolennon idea, jossa joku asia ei enää niin kuin mahdu tähän perspektiiviin, joka on lineaarinen ja suora, vaan joka niin kuin jotenkin asettuu tämän perspektiivisen maailman ulkopuolelle. Ja osittain voi ajatella, että Turnerin teoksissa on kyse myös tällaisesta ikään kuin ääriolennon kuvaamisesta, joka rikkoo välttämättä lineaarisen perspektiivin, koska se niin kuin ylittää jonkun meidän niin kuin ikään kuin luonnollisen sfäärimme. No, mä sitten haluan lopuksi ihan vielä tuoda sen niin kuin pohdinnan siitä, että miten ehkä nämä tällaiset teemat, jotka auringosta voi löytää, nimenomaan tähän katseeseen liittyvät tai metaforiset, symboliset teemat, voisi nyt liittyä auringon ja taiteen väliseen suhteeseen siinä mielessä, kuin mitä tämä meidän näyttely ehkä ennen kaikkea tuo esille. Ja ehkä se löytyy jostain sellaisesta, tässä rupesin ajattelemaan, ja sellaisesta, minkä tuo Antti äsken toi esille, että taiteessa käsitellään niin kuin kokemuksia, ja se ei pyri oikeastaan tällä hetkellä ehkä koskaankaan pyrkinyt lopulta olemaan tiedettä, vaan se lähtee jostain muusta lähtökohdasta. Ja niin kuin moni tietää, niin mä olen edelleenkin jotenkin vakuuttunut, että Olafur Eliassonin tietyt teokset toimii meille monessa mielessä tämän päivän ihmisille eräänlaisena tämmöisenä aurinko-oppina tai trooppina, niin kuin monen muunkin asian suhteen. Moderna Museetin johtaja Daniel Birnbaum kuvaa Eliassonin taidetta nimenomaan
aurinko-opiksi tai aurinkotroopiksi voit laittaa. Ja se, mikä ehkä Eliassonin taiteessa on olennaista, varmasti löytyy muitakin esimerkkejä, mutta kun mä on usein ollut kuitenkin niin kuin vaikuttunut, ja se, että Olafur Eliasson on käsitellyt tosi monissa teoksissaan nimenomaan aurinkoa, mutta aurinkoa ehkä sillä toisella tavalla kuin moni muu. Eli se on sijoittanut auringon nimenomaan sillä lailla, että se on meille kokemuksellinen elementti, ja kaikki se, mitä siihen liittyy näissä teoksissa, niin tulee meille ikään kuin, se kääntää meidän katsojalle tämän kysymyksen. Ja tämä on hyvin yksinkertainen varhainen teos, Your Sun Machine, jossa hän ei ole lisännyt mitään, vaan puhkaissut gallerian kattoon reijän, jota kautta se auringonvalo kiertää sen gallerian lattiassa, ja sillä tavalla katsoja ikään kuin pistetään havainnoimaan sen auringon liikettä, ihan yksinkertaista liikettä, mutta tavallaan kiteyttämään se siihen näyttelytilanteeseen. Samalla lailla, jos laitat seuraavan kuvan, toinen varhainen teos on tämä Beauty, jossa taas käsitellään tällaista auringon ja veden yhteistoimintaa, sateenkaarta, joka on keinotekoisesti tuotettu. Et se, mitä nämä Eliassonin teokset tietenkin tekee myös tämän auringon suhteen, on muutama asia. Yhtäältä ne keskittyy nimenomaan siis niin kuin aurinkoon, siis solaarisuuteen, mutta ne tekee sen sillä tavalla, että useimmiten niissä on mukana paitsi katsoja kokemuksellisena niin kuin havainnojen tekijänä ja sen teoksen ikään kuin jonkinlaisena niin kuin toteuttajana, niin aurinko on sijoitettu niissä myös suhteessa muihin elementteihin. Eli auringolle ei ole annettu ehkä semmoista, kuitenkaan viime kädessä semmoista erityistä asemaa, vaan kaikki ne ilmiöt, jotka aurinkoon liittyy, yleensä on, tai oikeastaan aina Eliassonin teoksissa on suhteessa toisiin elementteihin. Eli hän ei anna auringolle tätä ehkä tällaista yletöntä asemaa, joka on yksi semmoinen mun mielestä tärkeä tekijä, vaan hän niin kuin sijoittaa sen osaksi muuta ilmiömaailmaa. Ja siinä mielessä auringon ylenpalttisuus ei olisi mitään ilman, että meillä olisi vettä, eikä olisi mitään ilman, että meillä ei olisi tuulta. Ja sen takia tietyllä tavalla niin kuin meidän pitää muistaa se, että kun tämä heliofilisuus, aina joskus kun sen saa kovan muodon, niin se on ihan tietyllä tavalla niin kuin ymmärrettävää, mutta se ei olisi mitään ilman, että on näitä muita elementtejä. Ja se on yksi sellainen asia, joka mun mielestä Eliassonin taiteessa on yksi keskeinen asia. No toinen asia on se, että onko aurinko tai vesi luonnollista, ja se, että mitä sen luonnollisuuden ja katsojan niin kuin suhteessa tapahtuu. Ja nämä Eliassonin teoksissa aurinko ei toki ole, niin kuin nämä aurinkoon liittyvät ilmiöt eivät ole luonnollisia, vaan ne on hirveän voimakkaastikin teknologisesti tehtyjä. Teknologia on niissä näytetty, mutta se on nimenomaan ikään kuin tuotu katsojalle koettavaksi. Vähän siihen tapaan kuin Marjatta itse asiassa, sinähän puhuit kun Olafur Eliasson tuossa alussa, kun sä puhuit taiteen tehtävästä, niin se tietyllä tavalla Marjatta ei voisi sieltä Eliassonia, niin hyvin paljon siitä samaa kuitenkin näissä on havaittavissa. Ja nämä Eliassonin teokset, siis sä voit siirtyä vielä seuraavaan, siihen pysähtyy. Tämä on hyvin pieni, ja no se näkyykin siinä, että se on pieni teos. Ja nämä teokset tuottavat usein reflektiivisen tilanteessa, jossa katsoja, eli sinä, tulet muistutetuksi omasta paikastasi ruumiillisena kokijani, ja siitä, kuinka kaikki vuorovaikutus maailman kanssa on välttämättä subjektiivista. Mutta tämä fenomenologia ei kuitenkaan, johon hänet usein liitetään, ei ole koskaan tämmöistä solipsista siinä mielessä, että teokset houkuttelisivat tarkastelemaan ikään kuin sinua itseäsi tai kääntymään ikään kuin sinun itseesi päin. Päinvastoin ne tekevät katsojan tietoiseksi minän ja maailman välisestä jatkuvasti vuorovaikutuksesta ja siitä, että minä teen valintoja ikään kuin maailman suhteen jatkuvasti. Ja maailma on siellä ja näin myös toiset ihmiset, eli minän kokemus on aina heterogeeninen, enkä minä ole itselleni läsnä tai ehut koskaan. Ja joka näissä
Eliassonin teoksissa myös vahvistuu. Eli myös läsnäolo on imeytetty poissaololla ja toiseudella. Samalla tavalla kuin näkeminen on mahdollista vain sokeuden ansiosta, tai että silmät saavat levon pimeydessä. Se on tuolla Tuossa se oli toinen jo. Ja hänen ilmiönsä, tämä on ihan tosi pieni teos, mä en tiedä, onko joku nähnyt tämän, tässä on muovipleksejä, jotka on semmoisessa kuutiossa, jotta kun sä katsot sinne pönttöön sisälle, niin sä näet, mä oon nähnyt tämän tuolla New Yorkissa, tämän teoksen, sen mikä tuo Bronxin, missä se PS1 on, niin sen jonkun aukeen jatkuvasti auringon laskun siinä ikään kuin näiden ansiosta. Joo, niin, mutta toi on jossain muualla nyt esillä. Sitten sä voit laittaa seuraavan vielä. Ja aurinko on Eliassonille kyllä kieltämättä välillä myös pakkomielle, kuten esimerkiksi tämä Light Lab, joka on tällainen Frankfurtissa ollut koelaboratorio, jossa hän teki tutkimuksia valon kanssa ja oli aika suurisuuntainen. Ja sitten laitan vielä eteenpäin. Ja sitten tietenkin aurinko heliofilinen on myös tämä sääprojekti Lontoon modernin taiteen museossa, joka on kuitenkin hirveän paljon muutakin kuin heliofilinen. Ja tämä teos on siis suuri installaatio, joka koostuu tästä keinoauringosta ja sitten seinien reunoilta sieltä pumpattavasta höyrystä, joka niin kuin hajoaa siihen tilaan, tämmöiset niin kuin pilvet, jotka hajoaa siihen tilaan. Ja näin niin kuin näillä Eliassonin aurinkoteoksille on muillekin luonnonilmiöitä käsitteleville teoksille, siis on tunnusomaista luonnon ja kulttuurin vastakkainasettelun moninainen purkaminen, samoin kuin teknologian paljastaminen illuusion tai ilmiön aiheuttajana. Ja Eliassonin kohdalla tämä luonnon ja kulttuurin kahtia, joka näyttäisi liittyvän kiinnostavalla tavalla hänen fenomenologiaansa ja sen korostamaan subjektin aktiivisuuteen. Luontoa ei ole annettu, se ei ole passiivinen, meidän ulkopuolinen, vaan toimimme mahdollistajana sekä meidän toimintamme, siis luonto on meidän toimintamme mahdollistaja että toimintamme tuottamaa. Tämä luonnon ja kulttuurin kahtiajaon purkaminen on erityisen osuvaa nimenomaan auringon kohdalla. Eliassonin aurinkomania tuntuu tulevan lähemmäs muinaisia spekulaatioita katseen ja auringon välisistä suhteista kuin nykytaiteen teorioita. Ja kuten tuossa alussa aiemmin viittasin Derridaan, joka kirjoittaa aurinkoon liittyvistä mytologioista ja metaforista kirjoituksessaan White Mythology, siis englanniksi Margin of Philosophy-kirjassa on ainakin tämä teksti. Hän kirjoittaa, että on olemassa vain yksi aurinko ja tuolla auringolla on kummallinen asema. Hän kirjoittaa, että on olemassa vain yksi aurinko ja tuolla auringolla on kummallinen asema. Ehkä Derrida oli kuitenkin fenomenologi. Ja tämä aurinko on ei-metaforinen metaforan liikuttaja tai alkuliikuttaja. Aurinko siis sekä on että ei ole luontoa. Se on liian kaukana meistä, kuten aiemmin ehkä sanoin jo, jotta me koskaan voisimme saada siitä mitään otetta, ja toisaalta ilman sitä ei elämä maapallolla olisi mahdollinen. Eliasson asoma auringon ja subjektin välisen suhteen mitä moninaisemmalla tavalla. Yhtäältä näyttäisi siltä, että hänen teoksissaan auringon valo asettuu luonnonilmiöiden kokonaisuuden osaksi, kuten Tate Modernissa sumun kumppaniksi. Toisaalta taas näyttää siltä, että Eliassonin pakkomielle aurinkoon ylittää tällaisen demokraattisen asetelman, ja aurinko saa tämän metaforan kannattajan roolin. Ja ehkä tässä nimenomaan Derridan sanoin voi päättää, jos aurinko on aina jo metaforinen, se ei ole enää kokonaan luontoa. Se on aina jo hohto, kattokruunu, joka voi sanoa, jopa voi sanoa keinotekoinen konstruktio, jos joku yhä voi uskoa tähän merkitykseen, kuin luonto on kadonnut. Sillä jos aurinko ei enää ole täysin luonnollinen, mitä luonnosta jää luonnolliseksi? Kiitos. Mä lopetan tähän.